Tervehdys kaikille ja tervetuloa seuraamaan webinaaria saumattoman rakennetun ympäristön lupa- ja hankehallinnasta. Ja tosiaan tänään äänessä meillä on Marko Saastamoinen Esri Finlandilta ja Esse Malkamäki tuolta Lupapisteeltä. Joo, ja tosiaan tarkoitus on käydä tänään läpi tämmöisen esityksen muodossa, miten DM-City ja Lupapiste-ratkaisu toimivat yhdessä rakennusvalvonnan osalta. Ja meillä on tässä esimerkkinä tämmöinen rakennusvalvontaan liittyvä lupaprosessi, jonka kautta me esitellään nyt tätä ratkaisun toimintaperiaatetta ja niitä asioita, miten tämä meidän toimintamalli eroaa ehkä aikaisemmista. Ja mielellään, jos tämän webinaarin aikana teille tulee kysymyksiä, niin tuolta voi niitä kysymyksiä kirjoittaa meille tämän webinaariohjelman kautta. Ja me katsotaan, pystymmekö vastaamaan jo tämän webinaarin aikana vai vastataanko sitten näihin kysymyksiin kootusti, kun laitamme teille sitten yhteenvedon vielä tästä webinaarista. Ja tämä webinaariesitys on rakennettu hyödyntäen tämmöistä ArcGIS-alustan tarinakarttaa ja tämä tulee teille myöhemmin myös jakoon. Ja tämä tarina on rakennettu hyödyntäen tämmöistä videomateriaalia, joka sitten pyörii automaattisesti tuossa taustalla, kun me kerrotaan sitten asioita. Ja lähdetään liikkeelle. Eli DM-City ja Lupapiste on ratkaisuja, jotka yhdessä tuo mahdollisuuden digitalisoida rakennetun ympäristön prosessit. Ja nyt se osio, mitä Lupapiste ja DM-City tässä osiossa kattaa ja mitä me kerrotaan, niin liittyy tosiaan sinne rakennuslupien ja yhtä lailla tietysti muun lupatoiminnan osalta, tämän toimintamallin osalta. Ja DM-Cityn puolellahan löytyy sitten kattava koko maankäytön kokonaisratkaisu, joka pitää sisällänsä sitten maankäytön suunnittelun osalta kaavoitusta ja kiinteistön muodostusta ja näin edelleen. Mutta niistä saatte sitten halutessanne myöhemmin lisätietoja. Eli nyt keskitytään tähän rakennusvalvonnan prosessiin. Ja kaikkihan lähtee liikkeelle siitä, että tässä kokonaisuudessa viranomaisten lisäksi on mukana ammattilaisia ja asiakkaita, eli niitä rakentajia, kuntalaisia, ja Jesse lähteekin tästä kertomaan siitä ensimmäisestä askeleesta, eli neuvonnasta ja asioinnista. Joo, eli Lupapiste varmaan on monille tuttu palvelu ja paljon on käyttäjiä ihan sieltä niin kuin rakennusvalvonnoista sekä sitten rakentajapuolelta, että semmoinen 200 asiakaskuntaa kuitenkin ja kehittyvä palvelu ja luodaan koko ajan uusia juttuja sinne, niin tämä on ihan tosi hieno homma, että ollaan päästy tiivistämään sitten yhteistyötä, että saadaan niin kuin kaikki irti tästä meidän yhteisestä kokonaisuudesta. Asiointipalveluna Lupapiste on siis tämmöinen yhteinen alusta sinne rakentajalle ja sitten rakennusvalvontaviranomaisille tehdä sitä työtä siellä yhdessä. Siinä lyhyesti nyt niin kuin, että mikä se asioinnin henki siellä on. Kyllä. Ja nythän, jos ajatellaan näiden palveluiden digitalisointia kunnassa, niin on tärkeää,
ajatellaan sitä kokonaisuutta, eli sitä sähköistä palvelua itse sinne asiakkaalle, mutta myös se, että se toimii saumattomasti siellä kunnan omien prosessien kanssa. Ja tietysti tämä rakennusvalvontaosio on nyt ollut sellainen, mitä Cloud Permit-lupapisteen kautta on jo pidemmän aikaa mahdollistanut ja vienyt vahvasti eteenpäin. Kyllä, eli elinkaari ihan sieltä neuvonnasta hankkeiden arkistointiin asti. Ja siirrytään seuraavaksi näihin lupien ja päätöksien käsittelyyn. Joo. Ja tosiaan työalustana niin sinne rakentajalle ja viranomaiselle niin me on pyritty tekemään semmoinen sujuva työnkulku, missä kaikki on läpinäkyvää ja siellä niin kuin asioitsija näkee sen, mitä ollaan tekemässä ja missä vaiheessa mennään. Ja se, mitä toiset viranomaiset sit siellä näkee, niin myös pysytään niin kuin kärryillä, että mitä kollegat on jollain hankkeella siellä tehnyt ja saanut aikaan. Ja tämä on sinänsä jo niin kuin tuttua, että on pitkään pyörinyt tämä homma siellä meillä lupapisteen toimesta, mutta se mikä tässä nyt on niin kuin vähän uudempaa ja hienompaa kerrottavaa on se, miten me on saatu tämä asioiden siirtyminen sinne taustajärjestelmän puolelle ja tässä just tulee se DMCity ja lupapisteen integraation hienous, että kun hanke siellä etenee ja tila muuttuu, niin se tila myös päivittyy sinne DMCityn puolelle kaikkien muiden prosessien tiedoksi ja käytettäväksi. Ja on tosiaan tämmöinen niin kuin ihan reaaliaikainen tiedonsiirto siinä olemassa. Nyt lähti näköjään videokin pyörimään siellä. Joo, siinä on joku häiriö. Mutta tosiaan tuossa, niin kuin Jesse kertoikin, niin nyt tämän lupapisteen ja DMCityn välille on rakennettu tämmöinen reaaliaikainen integraatio. Ja tuossa äsken näittekin, kun tuolla lupapisteen puolella tämä rakennuslupa tarkistettiin ja jätettiin, niin saman tien nytten täällä DMCityn puolella nyt se kyseinen lupahakemus näkyy myös DMCityn toiminnanohjausratkaisussa. Ja sen lisäksi, että se tieto tulee reaaliaikaisesti näkyviin siellä DMCityn puolella, tuossa nyt tuo video vielä pyörähtää uudelleen, niin voitte vähän seurata siellä, miten lupapisteen puolella nyt sitä niin kuin asiakkaan hakemusta tarkistetaan ja sitten kun se todetaan, että se on sellainen, että se voidaan siirtää niin sanotusti jätetty tilaan, niin kohta vielä uudelleen näette, kun sitten tämä tieto päivittyy sitten myös tuonne DMCityn puolelle. Ja sen lisäksi, että tämä koko lupaprosessia voidaan siellä DMCityn puolella seurata, eli se tarkoittaa sitä, että kaikki nämä muut prosessit, on se sitten kaavoitusprosessia, kiinteistön muodostusta, ja ne käyttäjät ja henkilöt pystyvät seuraamaan DMCityn puolella eri näiden rakennuslupahankkeiden edistymistä niiltä osin, kun ne vaikuttaa sitten siellä siihen omaan tekemiseen. Ja nyt tuossa kohta tulee sitten tarkemmin esille vielä se, että miten tämä roolitus lupapisteen ja DMCityn välillä on jaettu sillä tavalla, että näiden asioiden niin kuin eteenpäin vieminen on mahdollisimman tehokasta. Ja katsotaan vielä tuosta nyt se osio, kun päästään vielä eteenpäin, niin otetaan tuosta vaikka seuraavaksi se lupien käsittely. Jatkatko Jesse tästä? Joo, eli tuttua on se, että
lupapisteestä, kun asioita käsitellään ja siirretään sitten eteenpäin, niin tähän astihan se on ollut hyvin pitkälti sellaista, että joudutaan odottelemaan ja tekemään erinäköisiä manuaalitoimenpiteitä siinä välissä, mutta tämä kokonaisuus mahdollistaa sen, että se luvan käsittelijä siellä pystyy oman työnsä tekemään siellä yhdessä järjestelmässä, ja tiedonsiirto tapahtuu tosiaan niin kuin ihan niin reaaliaikaisesti ja koneellisesti sinne DM-Citin puolelle. Tässä juuri nähdään se, että kun siellä lupapisteen puolella siirrettiin lupa niin kuin käsittelyssä tilaan, eli se todettiin niin kuin käsittelykelpoiseksi, niin se tieto päivittyi saman tien tuonne DM-Citin puolelle, ja DM-Citin puolella on integraatio tuonne DVV-järjestelmään, jolloin esimerkiksi sitten sille rakennuskohteelle haetaan pysyvä rakennustunnus täällä DM-Citin puolella. Mutta nyt siinä samalla, kun se pysyvä rakennustunnus on haettu täällä DM-Citin puolella, niin se on jo automaattisesti välittynyt sinne myös lupapisteen puolelle. Nyt sitten DM-Citin puolella on erinäisiä prosesseja sitten, mitä edistetään siinä samalla, kun se kyseinen rakennuslupahanke menee eteenpäin. Eli yksi osio on tämän rakennuksen vienti kaupunkimalliin. Eli nyt miten DM-City eroaa ehkä muista ratkaisuista on se, että DM-Cityssä rakennustieto hallitaan yhtenä kohteena, jolla on 2D- ja 3D-ilmentymä. Eli lupapisteestä tulee se rakennuskohde, vaikka se on siellä pistemäisen sijainnin kautta määritelty, niin DM-Cityssä se muovautuu jo kohteeksi, joka voidaan määritellä aluemaisena, ja sille voidaan sitten luoda 3D-ilmentymä joko niin, että siinä hyödynnetään tämmöistä sääntöpohjaisuutta, eli me voidaan luoda sitten riippuen ratkaisumallista niin LODI 0 tai LODI 1 tasoinen 3D-rakennus samalla sille kohteelle, tai hyödyntää esimerkiksi sitten sitä IFC-mallia, joka tulee siellä rakennusvalvonnan kautta. Ja tämä kaikki tapahtuu sen taustaintegraation osalta automaattisesti. Ja tätä kautta me pystytään tarkastelemaan sitä lupakohdetta siellä kaupunkimallissa joko 2D- tai 3D-ympäristössä, riippuen siitä, miten halutaan toimia. Ja lisäksi täällä DM-Citin puolella hyödynnetään toiminnanohjausta, eli tuossa näkyy, kun tämä kyseinen toimenpide on luotu, eli se kohde on määritelty tai laskettu. Eli tuossa demossa nyt hyödynnettiin vain tämmöistä rasteriasemapiirrosta, ja se hyvin kevyesti vietiin sinne malliin, mutta että tässä voidaan hyödyntää sitten geodeettista laskentaa tai tietysti lähtökohtaisesti sitä valmista mallia, minkä mukaan se kohde saadaan oikeaan paikkaan jo siellä kaupunkimallissa, ja sitä kautta voidaan hyödyntää sitä tietoa jo myöhemmässä vaiheessa sitten sen rakennuspaikan määrittämisen osalta. Mutta sitten toisena asiana, mikä täällä kaupunkimallin ja DM-Cityn puolella tapahtuu, niin näkyy nyt tässä seuraavassa, eli sille rakennukselle osoitetaan sitten tai annetaan osoitetieto, ja nyt täällä DM-City-ratkaisussa se pohjautuu jo siihen, että täällä taustalla hallitaan osoitejärjestelmää ja nimistöä, ja sitä kautta nämä tiedot kaikki linkittyy toisiinsa, ja täällä kaupunkimallissa liitetty osoitetieto välittyy sitten sille rakennukselle ja on käytössä sitten siinä vaiheessa, kun niitä tietoja välitetään sinne DVVlle. Ja mennään seuraavaksi lupapisteen puolelle ja tähän toiminnallisuuteen, että lupapisteessä voidaan tehdä päätöksiä. Joo, ja tämä oli niin kuin tämmöinen luonnollinen siirtymä sitten tähän päätöksentekoon, niin
lupapisteessähän tehtiin nämä toiminnallisuudet, päätöksenteon toiminnallisuudet ja niitä jokunen kunta jo hyödyntääkin ja niissä on ajatus ollut se, että pyritään tekemään mahdollisimman valmiita päätöspohjia aina niin kuin tapauskohtaisesti ja se sitten tarkoitus olisi, että se vähentää sitä aikaa, mikä siihen varsinaisen päätöksen kirjoittamiseen menee. Eli täällä on paljon asioita, jotka on niin kuin esimerkiksi uudisrakentamisen osalta niin toistaa itseään, erilaisia fraaseja ja päätöksen sisältöjä. Vaatimukset on usein tavanomaisissa tapauksissa hyvin samanlaisia, niin voidaan tehdä päätöspohja, joka sitten esitäyttää nämä tiedot tänne mahdollisimman pitkälle. Ja totta kai on sitten fraasipankki myös mukana, mikä helpottaa, että jos jotain tarvii sinne fraaseja lisätä, niin ne tapahtuu tuollain pudotusvalikon kautta sieltä. Ja nämä päätöksen sisällöt on sillain tehty kuntien kanssa yhteistyössä, että ollaan käytetty niitä samantyyppisiä sisältöjä, mitä on tähän asti tavattu. Ja tämä on konfiguroitava siinä mielessä, että jos on kohteita, mitä ei haluta päätöksille kirjata, niin ne voidaan sieltä jättää pois myös. Ja tässä on siis se, että nämä toiminnallisuudet on nyt integroitu myös sinne DM-Cityin, eli jos lupapisteessä tämä päätös julkaistaan, niin se pystytään myös sinne DM-Cityn puolelle välittämään se tieto niin päätöksestä kuin sitten tilan muutoksestakin. Eli tämä on ihan täysin natiivisti toimii DM-Cityn kanssa. Ei tarvitse enää mennä sinne toiseen systeemiin tekemään toimenpiteitä ja odottamaan mahdollisia jotain eräajoja tai päivittäisiä tämmöisiä tiedonlukuajastuksia. Ja tämä on tosiaan tullut sillä, että tämä toimintamalli on pyritty juuri selkeyttämään niin kuin siltä kannalta, että nyt roolituksen kautta henkilöt, jotka näitä asioita vie eteenpäin, niin pystyvät toimimaan tehokkaasti sieltä tietyn ratkaisun kautta, eikä tarvitse pomppia tai pomppimisen tarve on minimoitu juuri tällä uuden tyyppisellä niin tiedonvälitysmallilla siellä taustalla. Joo, kyllä, eli voidaan niin kuin tehdä prosesseja eteenpäin rinnakkain eri järjestelmissä ja tiedot siellä siirtyy suuntaan ja toiseen. Ja niin kuin tuossa mainitsin, niin nyt tämä integraatio sinne DVV-järjestelmään on rakennettu täältä DM-Cityn puolelta, ja nyt tässä niin kuin se idea on se, että itse se rakennusvalvonta, tämä rakennuslupaprosessi niin kuin käsitellään sitä lupapisteen puolella, mutta sitten se syntyvä rakennus, joka on osa sitten DM-Cityn kaupunkimallia, niin sen tiedot koko ajan täydentyy ja koostuu sitten tänne DM-Cityn puolelle, ja sen vuoksi täällä DM-Cityn puolella sitten kommunikoidaan sinne DVVn suuntaan, ja se on pyritty tekemään mahdollisimman helpoksi, eli täällä on DM-Cityn puolella sitten toiminnanohjauksen tukemana tietyt vaiheet, missä kohtaa sitten ohjeistuksen mukaan esimerkiksi nämä rakennus- ja huoneistotiedot koostetaan ensimmäisen kerran, ja tietysti niitä voidaan päivittää sinne välillä, mutta kohta nähdään sitten myös se osio, kun sitten loppuvaiheessa viedään ne lopulliset tiedot sitten sinne DVVlle. Sitten tulee niin se seuraava luonnollinen osuus, mikä tässä etenee hanke, niin päästään päätös kun on annettu, niin aloittamaan rakennustöitä. Ja nämäkin toiminnallisuudet on toki olleet täällä jo pitkän aikaa, mutta tässä on nyt selkeytetty se, että pystytään lupapisteessä tekemään missä tahansa mobiilisti nämä
sekä aloittamiseen että rakennustyöaikaiseen muihin liittyvät katselmukset. Ja tässäkin yhteydessä niin nähdään, että tiedonsiirto on täysin reaaliaikainen. Tuosta kun napsautettiin, niin se tieto on nyt siirtynyt sitten DMCitin puolelle ja meillä on tällä hankkeen tila muuttunut, eli rakennustyöt on nyt aloitettu. Samoin tässä kohtaa nähdään nyt sitten kyseinen hanke, niin voidaan todeta, että siellä on tapahtunut tämä tilanmuutos ja tässä nähdään, kun käydään tarkastelemassa sitten sitä luvan tietoa ja hakemuksen tilaa täällä toiminnanohjauksen puolella. Ja niin kuin näitte, niin tuossa myös on suora linkki, eli sieltä lupapisteestä välitetään se suora linkki tähän kyseiseen lupaprosessiin, jolloin täältäkin voidaan nopeasti sitten siirtyä sinne lupapisteen puolelle tutkimaan niitä asioita sitten, jos mikäli siellä on jotain sellaista, mitä ei ole välitetty tänne DMCitin puolelle. Ja nähdään tuossa katselmuksien osalta, että siellä on aloituskokous pidetty ja nämä katselmustiedot on tässä myös sellaisia, jotka päivittyy taustalla reaaliaikaisesti, eli ei tarvitse niitä erikseen käydä noutamassa. Joo, ja tässä tosiaan myös on hienoa se, että tässä on nämä meidän tilat, mitä järjestelmien välillä indikoidaan, niin nehän on harmonisoitu sillä tavalla, että se mikä tila on lupapisteessä, niin vastaa myös sitä tilaa, mikä on DMCitissä. Ja tässä juuri lupapisteen puolella tehtiin vielä yksi katselmus ja kohta nähdään sitten, eli kun se tieto välitti tuolla sitten automaattisesti taustajärjestelmään, niin täällä voidaan DMCitin puolella sitten käydä toteamassa se asia, eli nyt sille hankekohteen katselmuskohtaan on sitten päivittynyt paikan merkintä. Ja se, miten me ollaan päästy tähän reaaliaikaisuuteen, niin perustuu siihen, että me ollaan yhdessä tässä niin kuin tuotekehityksessä haettu uudenlaista ja parempaa toimintamallia. Siellä käytetään niitä osittain samoja rajapintoja, mitä on ehkä aikaisemminkin ollut järjestelmissä käytettävissä, mutta sitten tiettyjen asioiden osalta me ollaan pystytty hyödyntämään siinä sitten vielä toisia ratkaisuja, joilla ollaan niin kuin päästy siihen, että ensinnäkin toimitaan tietosisältöjen osalta oikealla tavalla ja sitten se, että ollaan saatu tämä toimintamalli näiden järjestelmien välillä toimimaan halutulla tavalla. Ja sen verran täsmennän tuossa, että jos saan täsmentää hiukan, niin rajapintateknologiat on ihan uudenlaisia sillain, että niitä samoja teknologioita, mitä tässä käytetään, niin ei meillä ole muihin järjestelmiin, mutta sisällöt on KuntaGML on esimerkiksi sellainen niin kuin sisältö, mikä on edelleen siellä ja ne tiedot välitetään järkevämmin. Kyllä. Ja yksi asia voisin tässä tuoda vielä esille tuolta DMCitin puolelta, mikä nyt tässä ei ehkä näissä esimerkkeissä suoraan näy, eli sitten DMCitin puolella voidaan hyödyntää sieltä meidän ArcGIS-alustan osalta esimerkiksi näitä mobiilitestiä ja työvälineitä siinä, että vielä ehkä taustalla on sitten rinnakkaisprosessina itse sitä mittaustyötä, kun se rakennuspaikka käydään merkitsemässä sinne maastoon. Eli kaikki nämä tiedot, mitä sinne kaupunkimalliin syntyy ja määritellään, niin niitä samoja tietoja voidaan palveluiden kautta hyödyntää suoraan sitten myös siellä maastossa ja sitä kautta voidaan hyödyntää sitten sekä lupapisteen ratkaisun ominaisuuksia että DMCitin ratkaisun ominaisuuksia sitten myös siellä kentällä ja näissä mittaustehtävissä.
Joo, sitten tullaan seuraavaan vaiheeseen, missä sitten rakennustyöt alkaa olemaan finaalissa, niin merkitään sitten toi rakennuskäyttöön otetuksi, pidetään siellä se osittainen loppukatselmus tai lopullinen loppukatselmus, joka sitten mahdollistaa sen rakennuksen käyttöönoton. Ja tuossa näkyy nyt tuossa noin, niin RUKSI, rakennus otettu käyttöön, on avautunut ja se voidaan sieltä valita, jolloin välitetään sitten myös sinne DM-Cityn puolelle, että ollaan valmiita tämä rakennus ottaa käyttöön. Tässä tapauksessa nyt tehtiin lopullinen loppukatselmus eikä ole mitään huomautettavaa, niin homma on sitten niin kuin rakennustöiden osalta valmis. Totta kai jos sitten otettaisiin vain osittain käyttöön tai ei vielä rakennustyöt ihan niin valmiita, että voidaan valmistuneeksi sanoa, niin tehtäisiin sitten se osittainen loppukatselmus käyttöönotolla, jolloin projekti vielä jatkuu, mutta käyttöönotto on tehty. Nyt nähdään sitten, että miten täällä DM-Cityn puolella voidaan mennä katsomaan tänne tilaan, missä näkyy nämä käyttöön otetut tai siinä tilassa olevat kohteet. Ja me voidaan käydä tarkastelemassa nyt sieltä sitten katselmuksien kautta, että nähdään, että siellä on loppukatselmus tehty. Ja nyt sitten mitä tässä niin kuin järjestelmässä myös tapahtuu on se, että kyseinen rakennus on sitten tilanmuutoksella muuttunut valmiiksi rakennukseksi. Eli sitä kautta myös siellä kaupunkimallin puolella se kohde sitten sen tila muuttuu suoraan tämän lupapisteen ohjaamana. Ja sitten tietysti vielä välitetään DVVlle tiedot siitä, että kun tämä rakennus on valmistunut, niin ne lopulliset tiedot sitten DVVlle. Kyllä. Ja sitten päästään siihen viimeiseen vaiheeseen, mitä lupapisteessä asian käsittelyyn liittyy, niin hanke valmistuu ja arkistoidaan. Eli sitten kun me tuossa muutetaan tila valmistuneeksi, niin tämä arkistointi on oikeastaan ainoa, mitä siellä palvelussa enää hankkeen osalta tehdään tai voidaan tehdä, että sieltä niin kuin hakijan näkökulmasta tämä on lukittu tapaus ja voidaan sitten kuitata asiana se muutoin valmiiksi. Ja sähköinen arkisto on edelleen se sähke 2 määritysten mukainen pysyvään sähköiseen säilytykseen sopiva ratkaisu, ja kyseessä on pilvipalvelu, eli vaikkakin mennään ja säilytään nämä asiakirjat pysyvästi ja luotettavasti, niin niitä kuitenkin pystyy sitten hyödyntämään ja selaamaan muissa palveluissa ja yhteyksissä ihan internetin yli. Siinä on semmoisia huomioarvoisia asioita on se, että palvelu osaa kaikki liitteet, mitä on lisätty, niin automaattisesti muuttaa arkistokelpoiseen muotoon, ja jos se ei ole mahdollista, niin palvelu siitä sitten viimeistään tässä vaiheessa ilmoittaa, jos jokin liitteestä ei ole arkistokelpoinen. Ja tässä ehkä niin kuin yhteenvetona, jos niin kuin mietitään nyt digitalisoituna tähän rakennusluvitukseen ja sen ympärillä olevien asioiden digitalisointiin, yhtä lailla se sähköinen asiointi siellä niiden ammattilaisten ja kuntalaisten kanssa neuvontapalvelusta lähtien ja saumattomasti nämä kyseiset prosessit vielä kytkeytyvät sitten näihin muihin prosesseihin siellä operatiivisessa toiminnassa
päättyen siihen, että ne tiedot on välitetty sen rakennuksen tai valmistuneen rakennuksen osalta DVV:lle ja itse prosessi on arkistoitu Sähke 2 mukaisesti. Niin kaikki tämä kokonaisuus toteutuu saumattomasti nyt lupapisteen ja DMCityn yhteistoiminnallisuuksien kautta. Ja tässä tosiaan ollaan nyt pyritty kehittämään sitä toimintamallia juuri parantamalla tätä ratkaisun integraatiota. Ja nyt jos tämä lupapisteen ja DMCityn kokonaisratkaisu kiinnostaa, niin tuossa on yhteystietoja DMCityn ja lupapisteen osalta, tai ensisijaiset yhteystiedot tietysti allekirjoittaneeseen ja Jesse Malkamäkeen voi ottaa myös yhteyttä, eli marko.saastomoinen@esri.fi tai jesse.malkamaki@cloudpermit.fi ja kysyä meiltä lisää. Ja meillä on valmis toimintamalli siihen, että miten sieltä muista järjestelmistä nämä tiedot voidaan tuoda tähän kokonaisratkaisuun liittyen siihen, että ne lupatiedot voidaan siirtää sinne lupapisteen puolelle ja sitten rakennuksiin liittyvät tiedot tulevat tänne DMCityn puolelle ja sitten niitä liittävät ja ehkä siellä niin kuin hankevaiheessa olevat kohteet, niin meillä on ratkaisumalli, miten me saadaan meidän toimintamalliin tämä data siihen muotoon, että siitä voidaan sitten joustavasti jatkaa sitten eteenpäin. Eli työkalut on järjestelmien välillä, niin tietojen synkronointiin, niin työkalut on siihen olemassa meillä. Kyllä. Ja tämä yhteistyö, mitä me ollaan tässä CloudPermitin kanssa nyt tehty, niin tietysti pohjautuu siihen isoon hankkeeseen, missä me yhdessä Vantaan kaupungin kanssa Matti-ratkaisuun niin kuin lanseerattiin tämä toimintamalli ja sitä samaa mallipohjaa niin kuin hyödynnetään nyt tässä DMCityn ja lupapisteen ratkaisumallissa ja meillä on kova yhteinen halu viedä asioita eteenpäin ja kehittää täällä sitten myös tätä kokonaisratkaisua eteenpäin tämän rakennetun ympäristön osalta siten, että me pystytään yhdessä täyttämään nämä tulevaisuuden tarpeet myös ja siellä varmasti tämä niin sanottu digitaalinen kaksonen ja kaupunkimallin hallinta on hyvin isossa roolissa. Mielenkiinnosta ja hyvää viikonjatkoa ja laitan tuosta vielä näkyviin yhteystiedot, että mikäli haluatte olla meihin saman tien yhteyksissä, niin tuosta löytyy kontaktihenkilöt. Kiitoksia Jesse ja kiitoksia kaikille mielenkiinnosta ja hyvää viikonjatkoa. Moi! Kiitos.